Oikein mukavaa ja aurinkoista perjantaipäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Joo, tässäpä olisi taas tämmöistä pienen pientä testin tynkkää. Ja nyt tehdään sellainen poikkeus. Ei pelata tiettyä peliä ollenkaan. Mikähän se peli voisi olla? Nyt kokeillaan, pystynkö olemaan erossa Krakantunchista, Gargasta ja muistakin tommosista niin sanotusti tutuista peleistä. Kokeillaan vähän tämmösiä, ehkäpä voisiko nyt sanoa niinku random peleiksi. Mitä nyt ei silleen kovin paljon yleensä tule pelailtua. Nyt on testissä myöskin se, että pysyykö Gale erossa Gargasta. Vaikea on. Syyhyä. Sieltäkö tulee free spinit viimeiselle? Bujaa! Ei. Dang it. No. Jospa sieltä vielä jotakin mukavaa tulisi. Pitäisköhän kokeilla muutama. Tehdäänpä semmonen testi nyt kuulkaas myöskin. Tässä on tämmönen Golden Pet. Niin siis peli on Golden Fish Tank. Golden Fish Tank on peli. Okei, eli tämä on tässä niinkun vähän paremmat chanssit saada toi bonaari. Vai mikä tää? Plus yksi prispin. Eiku niin, siis antaako se siihen, jos bonaari tulee, niin yhden lisää niinku tavallaan valinnan. Se nostaa betsiä kyllä vähän, mutta kokeillaan. Nyt sieltä sitten ilmaiskierrokset ja sanotaan nyt tommonen vaikka 1000x. Paljon en pyydä. 1000x. Se riittää. Tietenkin eka nyt pitäisi se bonuspeli sieltä saada. Noni. Ei. Luikautapas sieltä Booner. Booner-peli meille. Tai joku hyvä linja voitto nyt tähän ihan niin sanottuun peruspeliinkin. No, kattokaa. Ei tarvitse kuin pyytää. Ei. Näin maaginen tämä Galen ääni on. Kyllä. Ehkä vähän semmoista lunssan tynkää. Kuumetta ei oo, mutta nenää vähän meinaa vuotaa kylläkin. No. Semmosta se on välillä. Pitäisikö vielä muutama kiekko pyöräyttää? Siis nyt todellakin pelataan ihan semmosia jotain pelejä, mitä ei yleensä koskaan pelailla. Karkaan en vaan mene. En mene. Kootaan pönttö aukissa. Eikä oo. Ei oo. Ei. Reppuva. Varmasti ei oo. Aha, tässä on pikaa spinnitkin. Kylläpä on wildeja. Tuli sille, että täältä alusta asti näitä wildeja. Wildeja ihan tuonne päätyyn. Tietenkin ne ilmaiskierrokset kyllä maistuisi. 70 tällä. Sitten vaihdetaan. Annapa nyt ne free spinit sieltä.
Tästäkin mulla on. Tätä kyllä niin kuin en ole paljon pelannut, mutta on ehkä joku 300-400X. Anna nyt sinne ylös. Hei! Hei, hei, hei! Nenäkin aukesi. Ei tarvitse kuin pyytää. Kyllä, kyllä se on. Semmonen seppä tämä Kale. Voi voi. No niin, eipäs iloita liikaa. Tämä voi olla nolla bonus myöskin. Mutta nyt täytyy sitten niin sanotusti osata valita oikein. Joo, se antoi yhden niin kuin valinnan lisää tuolla, minkä aktivoin ton yhden. Hetkinen, sanoi Putkinen, mistä me aloitetaan? Nyt pitäisi löytyä mahdollisimman hyviä juttuja täältä. Toi näyttää kyllä semmoiselle pötkylälle, että bujaa. 4 ilmaiskierrosta. No nyt pitäisi saada niitä vaildeja. Vaildeja. Liimautuvia ja vaikka mitä. Olisiko tuossa? Tuokin on aika mukavan näköinen pötkylä. Ai ai, yksi random vaildi. Stacked. Nyt joku herkku sitten. Täältä. Eikö sitä ei pystykään valita? Tästä. Oisko? Missä se... Missä välähtää? Nyt! Kummassako oli eka? Täällä. En tiedä. Ei nämä ehkä kovin hyvät taja olla. No! Kata ottaa. Tiedoksia nyt ainakin jonkun verran on. No heti ekalla big win. Kyllä, kyllä. 16 jöröä sieltä. Ja siihenkö jäikin? Siihen tois jää. Aha, joku sillä kaasuttelee. Joo, noi pikit nyt ei ollut kyllä meikäläisen valinnat oikein. Nyt ei mennyt nappiin. Ei oo. No, jotakin. 32 jörmelöä. Parempihan tämä kuin ei mitään tietenkin. No paremminkin olisi kyllä nyt voinut valita noita hommeleita. Ei kumminkaan nolla, bonaari. Ihan ok. Tää nyt kumminkin koko ei jotakin tätä makselee ja jakelee, niin tehdäänpäs näin. Vielä 25 tähän näin ja... Sitten... Vaihdetaan peliä. Mietin tässä, että mikä se olisi seuraava peli. No, turhapahan sitä miettiä. Sieltä vaan randomisti joku nyt semmonen. Täysin vieras peli. 130. Näin. Ja sitten vaihdetaan kuulkaapas johonkin ihan ihmeelliseen peliin. Hot gale. Hmm.
kokeillaanpas tätä näin. Valley of the Gods. Mitä tuumailee tämä game? Okei. Selvä. Selvä. Euro 50 entillä ja 25 spinneroista. Kyllä mä tätäkin on joskus pelannut, mutta en kyllä ihan mahottomia. En muista mitenkä tää niinku oikein. No niin, siis tässä piti saada nämä kaikki niinku tavallaan auki. Niinkö se oli, sen bonuksen sitten saa. En oo kyllä nyt ihan varma. Ja nyt lisää voittia tähän keskelle. Ei tullu, menivät kiinni. No, annapas nyt lisää voittia, niin saadaan vähän lisää tältä auki näitä. Ei. Auki kiinni, auki kiinni. Nyt vielä auki. Älä pistä kiinni, vaan auki. Lisää. Et toteillu. Perkulle. Nyt. Lähti niin paljon kerralla pois, niin pakko tulla nyt lisää. Tai sitten ei. Orten not. Tämmösiä, kun saa sentä premiumia näitä. Samoja kuvioita sille, että ihan ruutu täyttää. Voisi sillä jo vähän jotakin maksaa. Perhaps. Ja sitten vaihdetaan peliä. Mikä on seuraava peli? Casino Zeppelin. Kokeillaanpas tätä. Minkälainen on Casino Zeppelin? Tämäkin kyllä kuulostaa ainakin tutulle. 6700 kertaa panosko on niin kuin maksimivoitto tästä. Vai mitä toi niin kuin meinaa? Jotain semmoista varmaankin. Euro 40 sentillä. Kylläpä aika luipakkaasti menee. Onkohan mulla jotkut pikaspinnit päällä? Noho, sieltä vain 10 luikahti nuippaa. Onkohan mulla tosissaan jotkut turbospinnit päällä? Vai pyöriks tää normaalistikin näin? Ja sinne ylös tulee. Ylös. Ei. Pyöriikö tää niinku normaalistikin näin nopeasti? Casino Zeppelin. Bonuspelihän se olisi ihan mukava saada tietenkin. Sitten tähän vielä. 25. Tässä sen näkee, kun ei karkkaa pelata. Niin. Mutta en pelaa karkka. En. Ja sieltä nyt tulee frisbeenit. Tulee. Tänne alas. Thank you. Oho. Mitäs? 35 jöpsöä syö.
Pystyyköhän tässä tulla enemmän näitä kuin kolme? Pitää nyt anna heti tuomme. Ei. Onko mahdollista saada 5 noita frisbeen juttua? 5 tsipaletta. Ja vielä 25. Luikkautahan ne frisbeenit nyt siihen. No niin, nyt tulee. On, tonne. Teasing is real, guys. Teasing is real. Oi kauet. Pitäisiköhän tehdä sille, että pikkusen panosta pienemmäksi ja painetaan kuulkaas loput tähän näin. Siis ihan, että nyt se bonaari kyllä grindataan sieltä. Mukava, 15 euroa. Mukava olisi nähdä se bonus. Bonuspeli. Oho, 9 euroa. 10 vielä tällä betsille ja sitten vähän pienemmäksi vaikka euron ja hauhuutellaan tähän. Ellei nytten. Anna nyt se. Come on. Kyllä tää nyt jakelee koko ajan jotakin takaisinkin, että ei pelkkää ole. 10. 13 euroa sieltä. 5 kappaletta näitä frisbee-merkkejä. Onko semmonen mahdollista tässä pelissä? Sehän voisi olla ihan mukava. Kunhan nyt aluksen 3 vaikka aikaa. Ja sitten 5. Otetaanhan vielä. We need 3 spins. Noni, joko nyt toiveeni toteutuu ja toiveeni kuultiin. Kyllä! Hujaa! Sieltä! Congratulations! You have won 10 re-pins. Tikku wild substitute for a new symbol expect. No niin. Ja eiku let's go. Mitäpä tässä nyt täytyisi tulla? Varmaan jotakin wildeja. Ko? No niin, siellähän ensimmäinen. Joo, ja se jää tuo. Kyllä. Nyt lisää. We need more wilds. Tänne. Älä tälle näin, vaan pitäisi niinku tänne saada nyt niitä. Ei, tämmöset hyödytä mitään. Tänne. Trolli. Tänne näin wilde ja vielä olisi 2 pinniä, 1. No, ei ollut kumminkään nolla, bonaari. Hyvä, hyvä. Ja ei kun piste tähän vielä 25. Ja ei. Toi oli vähän semmonen vaisuhko, kyllä. Toi bonus. Kokeillahan jotain muutakin peliä. 80. Noin. Hei, onko täällä muuten Fruit Warp-peliä? Katsotaanpas. Sieltähän se löytyi. Nyt on vähän kyllä skaalaus päin Kankkulan kaivoa, mutta en rupea tätä nyt säätelemään tässä kesken kaiken. Kokeillaanpas tätä. Fruit Warp. Tästä yleensä kyllä sen bonuksen saa aika helposti. Toki se ei kyllä joka kerran sitten ihan mahdottomia maksakaan, mutta
Yleensä tästä saa suht kohta helposti sen bonaari. Fruit Warp. Kyllä, kyllä. Voihan se olla, että ei tietenkään tästäkään aina niin easy peasy lemon squeezy vai squeezy lemon se olekaan se bonaari, mutta saada. Annappa nyt siihen jotakin 4. Ei 3, vaan 4 samaa. Vai pitikö siinä olla 5 niitä? 4 tai 5 jomminkummin. Noni. Tulee tää hyvä kuvio nimittäin. Ananna vikalla. Bujaa. Ei. Elikkä 5 tarvii olla. Joo. Näitä. Tai sitten näitä. Kun saa. Niin. Sillä voi jotain maksaa. On nimittäin ymmärtääkseni ihan niitä taitaa olla jompikumpi noista ihan se paras kuvia. No, rypäleitäkin otetaan. Anna nyt. Ei. Ja nämä... En tai sanoakaan mitä noi muistuttaa, mutta tota... pallukat, mitkä on. Niin tota, onko ne niinku huonoin, nämä? Nämä taitaa olla niinku huonoin kuvia. Ja sieltäkö tulee huono, mutta varmasti antaa, kattokaa. No ei, ees huonoin. Tämähän lupaa hyvää. Tästä mulla on ehkä joku 200x paras. En ihan mahdottomia ottaa pelanukkoa kyllä, mutta olisiko parisataa X tästä paras voitto? Baltiarallaan. Eikä antanut Fruit Warpi nyt bonusta? Ei tainnut. No ei sitten. En olisi kyllä halunnutkaan. En olisi halunnut. Tuo on tämmöis muutama tämmönen tilttispinni. No niin, tilttispinnit aina pelastaa. No ei todellakaan mitään tilttejä saa. 2. Tänne sydämeen pitäisi nyt päästä ainakin. Annahan nyt enemmän. 4. Mitä tähän nyt sanois? Ihan decent. No niin, ja sitten pelin vaihto. Mikäs tämä? X Ways Harder. X Split. Mhm. Niin, näissä tietenkin pystyy ostamaankin. Mutta nyt ei osteta. Vaan... tehdään näin. Pystyykö tätä tästä niinku voittamaan ihan näinkin jotain? No ainakin euro 20 senttiä. 11 000. On ilmeisesti maksimivoitto. Hei, nyt mä tiedän. Nyt tiedän. Nyt tiedän, mistä lähtee kuulkaas ihan megalomaaniset nousut. Nimittäin. Tässä nyt tietenkin olisi Razor Shark,
Sitten on Razor Returns. Big Bambookin on ok. Gigajaarkin on ok. Mutta perinteinen ja legendaarinen Jammin Jars. Ei kakkonen, vaan tämä ihan original. Let's go. Tämä nyt kuulkaas nostaa tämän balangen aivan ultimaattisiin sfääreihin. Noin. Näin. Ja näin. Ja tätä mennään sitten loppuun. Noita purkkia täytyisi nyt saada. Eikö se ole 3 kappaletta? Pystyykö niitä 4kin tulemaan? 3 nyt ainakin. Tai sanotaan näin, että 2kin on ihan ok, jos ne alkaa pomppimaan tuossa ruudulla sille oikein makoisasti. Ja tämäkin kävisi, tämä Feature, jos se eka... Tähän kun purkki tipahtaa, yksi purkki rullaisi vaikka jonnekin sanotaan 3-4x:ään. Ja sitten tulee toi Feature, mikä äsken tuli. Tai jopa sille, että on 2 purkkia. Ja niissä on hyvät kertoimet. Ja sitten tulee toi Feature. Ja vaikkapa isoja semmonen mansikkasysteemi tulee, niin kyllä muuten maksaa. Et välttämättä ei bonaaria tarvitse edes. Kyllähän se bonuspeli aina maistuu. Myös. Hyvä. Ja nyt se Feature. Nyt se äskeinen Feature tähän. Tietenkin purkki siihen nyt. Hyi, että olisi ollut hyvä setuppi, kun oli noin lähekkäin. Hyi. Siihen nyt, kun olisi tiputtanut yhden purnuka. Olisi ollut nimittäin hyvä setti. Kun ne, yleensä kun se bonus tulee, niin ne on silleen, että purkki on täällä, yksi on täällä ja yksi on jossain täällä, niin ei ne silleen niinku, se ei maksa mitään. Mut noin lähekkäin kun olisi ollut, niin oispa ollut namupaikka. Nams. No, nyt ei päästy ihan mahdottomiin lennokkaisiin tunnelmiin. Minäpäs teen näin, niin minä kerkeän tässä loppujutut teille vielä kertoa. Niin, siellä on paljon tullut, kun Kale aina vaan voittaa. Kale vaan voitto, kun videoita laittelee. Kyllä mä oon kuulkaas niin monta vuotta näitä pelannut, että mahtuu myös paljon näitä juttuja, milloinka ei tule sitä kotiutusta. Todellakin. Ja nämä on oleellinen osa, se täytyy muistaa, kun näitä pelailee. Elikkä häviäminen kuuluu todellakin osana näitä ja näiden pelaamista. Hei! Nyt kävi tällä lailla tällä kertaa. Minä toivotan kaikille äärimmäisen mukavaa viikonloppua. Ulkona on mahtava keli. Viileä keli, aurinko paistaa. Nam nam, mukavaa on. Mukavaa viikonloppua kaikille ja katsellaan vaikkapa sitten ensi viikolla. Olisiko jotain testivideon tynkää vaikkapa tarjolla. Tai sitten pimpelipompeleita. Mutta nyt viikonlopun viettoon kaikki. Jentes ja suuria voittoja, sikäli mikäli pelailitte. Moro.